pitäisi aina olla semmoinen ihmiskauhupeili tuossa olkapäällä. Ikään kuin sojottaisi vähän tuonne taaksepäin, jos kokee sen liian luonnottomaksi kääntyä kesken kävelyn 180 astetta ja katsahtaa, että tuleeko takaani joku. Kehtaanko käynnistää sisäisen monologin tai tuoda sen ikään kuin julki niin, että tuo sen ulos. Se on kyllä jännä juttu. Mä nyt ajattelin, että mä teen toisen videon, mä oon yrittänyt usein. Tai no ei nyt usein, mutta muutaman kerran tehdä uuden videon heti toisen perään, kun on kuitenkin kaivannut sitä seuraa aamukävelyillä. Sitten se yleensä ei ole julkaisukelpoinen. Sä oot ikään kuin ehdyttänyt sen, puristanut sen appelsiin jo mehuistaan, niin ei enää oo mitään. Tai kun pyyhettä kierittää, niin sieltähän tulee nestettä jonkun aikaa ja sitten se loppuu. Niin siinä oli tavallaan mun luovat mehuni tälle aamulle. Mutta jos kaikki tämä on illuusiota, niin pitäisi mun kyetä itsekriittisyydestäni huolimatta ja näennäisestä inspiraatiomehujeni lakkaamasta loppumisesta huolimatta. Minun pitäisi kyetä jonkinlaiseen verbaaliseen ulosantiin, joten olkoon tämä sitten tieteellinen koe. Kuinka pitkälle pystymme huijaamaan itseämme, ettei ole enää virtaa niin henkisesti kuin fyysisestikin. Sehän on jo hyvin tiedossa, että kyllä niin kuin tyyppi, joka kokee, että hän ei enää jaksa, niin jos asetetaan joku äärimmäinen pakote, niin kyllä sieltä vielä jaksamista löytyy yllättävänkin paljon. Tuolla on ihmisiä. Nyt pelottaa. Mihin mennään? Tuosta pääsee ylös. Mä menen sinne. Mä menen karkuun. Toivottavasti ei tule ketään täällä ylhäällä sitten. Jos asetetaan semmoinen äärimmäinen pakote, niin sehän paljastaa sen, että ihmisessä on virtaa enemmän kuin mitä uskoisimmekaan. Mutta peteekö sama sitten luovuuteen, että jos joku istuttaa sut tyhjän maalaustelineen eteen ja laittaa paletin käteen ja ase ohimolle ja sitten maalaa sinä piru, niin onnistuuko se? Vai onko luovat mehut silleen, että ei kukko käskien laula? Vai mitäköhän sille sen asian kanssa pitäisi tehdä, koska joskus se, että sä tuot äänesi kuuluville, riittää. Niin mä oon ehkä siinä ollut siunatussa asemassa, että pelkkä hökälöinti, höpäjointi riittää. Niin sen takia tämä toinen video on mahdollista oikeuttaa. Tai minun on mahdollista. Piti paeta tosiaan ihmisiä. Ihmistilanne tulee vain pahentumaan, kun pääsemme tänne keskustaan. Ja toikin on varmasti sitä, että mä olen opettanut itselleni tämän, että mä pelkään nykyään enemmän. Ja se on opittu myös muualta. Täällä haisee kaakka. Mutta kun tämmönen reikäverkkari pullukka täältä lyllertää esiin, niin onhan siinä toki semmonen oma arveluttava tunnelmansa, mutta en tiedä, rikkoisiko se sitten jäätä, jos huomattaisi, että sehän onkin ihan fine, sehän vaan puhuu itselleen tuolla. Niin olisiko se sitten tavallaan pahentava aspekti vai helpottava, että ainakaan se ei ollut mykkämurjottaja. Toisaalta ehkä kun he kuulisivat samettisen ääneni, niin he joutuisivat sen pauloihin ja sitten mä olisin ikään kuin semmoinen moderni pillipiipari, että mä kävelisin tuolla vlogikamera kautta kännykkä kätösissäni ja ihmiset seuraisivat minua täysin haltioituneena yhdessä jonossa ja sit mä olisin niinku veisin ne kaikki työkkäriin tietenkin, mutta ehkä sieltä heille töitä löytyy vielä tämmönen työttömien pillipiipari. Mitäs sanotte? Olisiko uusi hyvä työnkuva minulle sitten tämä. Täällä on vähän lunta, niin tähän voi ehkä pyyhkiä jalatkin, mutta. Tänään sitten
pitäisi asettua, pitäisi ensin syödä tosi paljon, koska nyt kun on kävellyt näin paljon ja kantanut reppua, niin pitäisi syödä ensin mahdollisimman paljon, että se transitio sitten huomiseen kofeiinittomaan ja vähäkalorisempaan ruokavalioon olisi mahdollisimman sulava. Mutta koska tää on mun mielestä nyt vähän ehkä pelleilyä enää puhua mistään laihdutuskuureista, niin ehkä se on semmonen hyvä vitsi, kun ainakin minua tuntuu naurettavan. Mutta siinä päästäänkin asinsiltaan käsiksi tähän tuoreimpaan aiheeseen, mikä on pellemaailma. Ja vaikka mä en niinku allekirjoita sitä jälleen kerran, missä riippuu missä kontekstissa tämäkin sana tulee ilmi, mut mä oon niinku huomannut, että mun oma henkilökohtainen universumini on pellemaailma. Ja mä en tarkoita sillä niinku mitään pahaa ketään kohtaan, että se ei nyt oo mikään kritiikki, niinku se saatettais ylilaudella esittää vähän toisenlaisessa kontekstissa, mutta itte, jos olette nähnyt semmoisen dokumentin kuin Jäävuoren varjoa, niin siinähän tämä tyyppi lähetteli niitä postikortteja itselleen ja allekirjoitti osan niistä itsemmie. Niin mä itte olen kokenut, että elämässä on hyvin paljon tämmöisiä huvittavia juttuja. Siinä mielessä, että ollaan hyvin paljon toisten mielipiteiden vietävissä ja esimerkiksi sekin, miten on parempi käyttäytyä ja kuinka suuressa arvossa tai kuinka vähäisessä arvossa riippuen ihmisestä pidämme esimerkiksi vanhempiemme mielipiteitä itsestämme, vaikka hekin vain räpiköivät eksyneenä tässä elämän meressä, niin se on ehkä aika huvittavaa. En mä tarkoita, että ne pitäisi jotenkin kivuliaasti sivuttaa tai konfliktiin hakeutua. Mutta ehkä sisimmässä, syvällä sisimmässään on hyvä niinku tarkastella kriittisesti sitä tunnereaktiota, minkä siitä palautteesta sitten, tai minkä tunnereaktion se palaute saa aikaan. Ja onko se kyseinen tunnereaktio silloin perusteltu, että voisimmeko olla armollisempia itsellemme, ilman että ajaudumme suulliseen sanaharkkaan. En ole siis itse ajautunut, mutta olen kohdannut tapauksia ja siis varmasti itsekin huomannut, että en halua huolestuttaa äitiäni ja näin poispäin, niin totta kai sitä on niin vaikea puhua, kun mä voin puhua vaan yhden elämänlinjan kontekstissa, että nämä ovat vain minun kokemuksia, niin enhän mä voi ylikirjoittaa tai talloa teidän kokemuksienne päälle. Mutta jotenkin tuntuu vaan, että siinä on vähän semmoista pelleaspektia, kun reagoimme niin vahvasti. Jos joku ihminen antaa tietynlaista palautetta ja vitsi, kun on vaikea selittää. Pidämme suuressa arvossa jotain ihmistä syystä tai toisesta. Emme välttämättä edes, siis se ei välttämättä edes välittämistä, vaan siinä saattaa olla joku muu side. Voimme kokea tämän olevan älykäs tai voimme jollain muulla tavalla ihailla, tai sitten siinä voi olla joku biologinen side. Niin se sitten jotenkin pakottaa meidät kuuntelemaan tai luo jopa sellaisen illuusion, että tämä ihminen olisi jollain tavalla enemmän pätevä kertomaan mielipiteitään kuin esimerkiksi ei mullakaan ole mitään pätevyyksiä, mutta silti mä vaan täällä hölötän. Eksynyt sieluhan hänkin on. Niin jotenkin tuntuu, että voisimme varmaan ottaa sen palautteen silleen diplomaattisesti vastaan, mutta että se ei aiheuttaisi semmoista niin kuin sisäistä myllerrystä. Vaan näin silti tuntuu aina käyvän kuitenkin. Kaljatölkkikö tuolla maassa on vai batteritölkki? Mutta niin. Ei ole pätevyyksiä, mutta tämän videon nimeksi tulee ainakin työttömien pillipiipari. Se on ihan varma. Mä rukoilen, että mä muistan. Muista se, Petri, muista. Siitä tulee kaikkien aikojen videon nimi. Et voiko niinku ihminen
olemuksellaan tai yksinpuhelullaan niin aiheuttaa joko luottamusta tai sen kavahduksen. Tuolta tulee nyt joku ihminen, niin testataanko teoriaa? No ei varmasti testata. Työttömien pillipiiparilla olisi taas tehtävää Helsingin kuin Hyvinkään keskustassa. Mä kävelen silleen pelokkaasti. Ai, se koira taitaa vetää sitä ihmistä. Joten kävellään pelokkaasti ja hiljaisesti, kunnes päästään hänestä ohi. Pitää ehkä laittaa hanskatkin käteen ja teeskennellä, että me katsotaan jotain tästä puhelimesta, vaikka tosiasiassa me höpötetään täällä kuin hullut. Vau, wow, tässä taas Hyvinkään kuvajaista. Ajankuvajainen. No niin, pelokkaat kävelyt jatkuu. Oi, meinas tempasta kännykän taas lattialle hädissään. Pelokkaat kävelyt jatkuvat. Tää rupee olemaan jo liikennettä ja ihmisiä. Onpas se ihminen kaukana. Onks meillä niinku... Mä en näe. Onks meillä niinku sama reitti vai onko hän menossa loittonemassa minusta? No emme nyt rupee tuhlaamaan tätä videota johonkin ihmiskauhu-uikutukseen, mutta... Niin, mun mielestä asiat voidaan hoitaa diplomaattisesti, vaikka niinku pohjalla olisikin joku. Tää on naurettavaa sanoa tää nyt näin jälkikäteen, koska mäkään en ole juuri koskaan onnistunut olemaan diplomaattinen, vaan väsyneenä, ärtyneenä hoidan asiat aina huonoimman kaavan kautta. Mutta olisi silti mukavaa, jos emme antaisi sen sisimmässään vaikuttaa meihin niin syvästi. Eihän ihminen ole Pekkaa pahempi. Varmasti kaikki maailman Pekat ovat hyvin kiitollisia tästäkin sanontatavasta. Nyt mä pääsen tosiaan viivästyneille jouluostoksille Prismaan. Käyn hakemassa, käyn katsomassa, olisiko siellä parsakaalia, ja jos se ei oo, niin voidaan niinku luovuttaa ja vetää tantrumit. Tantrumi on kyllä hyvä sana, se on niinku kuvastanut kaikkea mun elämässä, että muistan mökilläkin pikkupoikana, kun heitin tantrumit, jos ei saanut lihapiirakkaa, kun olin niin nirso, niin oman elämänsä Cartman tässä taapertaa, kuten tavallista. Niin kyllä toi sana on niinku, se on mahtava. Jos joku sana on hyvä, niin se throwing a tantrum tai hissing fit. Vai onko se hissy fit? Kumpi kumpi. Niin sellaisia tykkään heitellä. Mun elämä ei mennytkään halutulla tavalla. Toikin on kai semmonen mahtava lause, mistä on lupa olla pitämättä. Vaan kaikessa irvokkuudessa. Toivottavasti mä en tässä samalla astuskele koiran kakkuliineihin, mutta... Pitäisikö nyt sitten keskittyä välillä kävelyyn? Ehkä. Aina vetskari valuu alaspäin. Mut lorina on kyllä parasta. Pitäis tehdä vaan semmonen lorinan V-logi, että mennään jossain kumihousuissa istuu tonne lorinan keskellä. Lorina on kyllä, kun täällä on näitä ojia. Niin se on paljon miellyttävämpää kuin oma hölötykseni täällä. Mut jos ne sais ne kaksi jotenkin yhdisteltyä, niin siinä olisi kanssa mielekkyyttä kerrakseen. Mut oukidou. Lähetäis kattoo, onko kaupoilla parsakaalia ja... Mä tästä... Paitsi et lorinaa, kuunnelkaa. Tämä on maailman paras.
niin rauhaisaa uuden vuoden odotusta vaan kaikille ja tästä on hyvä jatkaa, niin raporttia seuraa sitten, että mitä teen seuraavaksi. Kaikki tuntuu hyvin. No, vaikea niinku tarttua mihinkään ja vaikea perustella mitään itselleen, mutta nautitaan lorinoista ja hyvää päivänjatkoa kaikille.